on. Petro Diniz sai juuri tästä ylityksestä varikon suoralla nopeus 60 km tunnissa. Petro Paolo ajoi 61,2 ja sai $500 sakkoa. Toivottavasti Petro on tilit kunnossa ja saa maksut maksuksi. Toivottavasti näin. Schumacher istuu autossa ja vähän haukotteleekin välillä siellä. Näin menee. Jean Alesi, hän on 17. Mika Salo 19. Saa nähdä, kuinka kovaa sitten Salo. Pystyykö hän parantamaan? Ja siinä mennään kyllä niin kuin aivan reunoja pitkin, mutta niinhän kaikki muutkin ovat menneet. Täällä vähän tihuttaa kameralinssiinkin. En tiedä, milloin nuo linssit on viimeksi pyyhkäisty. Sieltä tullaan varovaisesti, nämä loivat hienot mutkat saattaa olla, juuri tällä alueella on sitten vähän liiankin märkää. Oi oi, 2,3 sekuntia on liian märkää, ei ajat, ei parane. Ainakaan toistaiseksi ja sitten vielä harmillisesti seinään. Onneksi ei nyt auto mennyt sen pahemmin rikki, kunhan nyt tuo etusiipi repeytyi, mutta tuo kertoo sen, että siellä on märkää. Siinä on Jean Alesi. Hänen urakkansa katkeaa sinne. Mies, jolta odotettiin paljon, kun hän aikanaan Formula 1:iin tuli. Ja on tällä hetkellä ainut ranskalaiskuljettaja Formula 1:ssä. Ranskalaiset ovat aikaisempina vuosina olleet äärettömän vahvoja. Ja ranskalaisten osuus tekniikkapuolella Renaultin myötä tulee vahvistumaankin sitten tässä aika paljon. Tuosta se vaan sitten lähtee näin ja ajautuu yllättäen. Keskipakoisvoima pakottaa auton sitten tänne sisälle ja sieltä löytyy pehmeä kosketus ja siihen jää etusiipi. Jean Alesi 171 kilpailua takana. Yksi voitto ainoastaan miehen pitkällä uralla. Vain kaksi paalupaikkaa ja mies on ajanut kovissa tiimeissä hyvillä autoilla, mutta onni ei ole ollut mukana. Ehkä taitokin on ollut kenties hieman vaatimattomampaa tasoa verrattuna sitten esimerkiksi tämän päivän tähän kuljettajaan, Coulthardiin, Schumacheriin.